Karl Sarkia, kohtalon vaaka. Tapahtuko on tahtosi? Kova kohtalo. Tahdotko pois sen, mitä annoit? Mun onneni uuden. Sydän parkani viipyvän soissen. Jos pitää, pitää vois sen. Ajan kaiken ja ikuisuuden. Sydän, oikeudetta aina, liet sykkinyt omistusaikein siis suorita saamasi laina, oma tahtosi maahan paina, opi tehtävä kaikista vaikein. Osa itseäs irti raasta, jos on luovutus raskas se tarpeen. Tapahtukoon tahtosi, haasta, vai koskaan et kohoisi maasta, syvä haavasi ei kävis arpeen. Sait kumminkin onnea maistaa, joka karkoitti tuskan ja pelon, Pala muiston kultaista kaistaa, kuin auringon juova nyt paistaa, saven harmaassa hurstissa elon. Koit ihmeen, ihmisen povi, hyvä, lämmin on, suuria syvä. Sait paljon, ei nurkua sovi, ja jos kiinni jo onnen käy ovi, surun auki jää. Niinkin on hyvä.